päivä, perjantaina me lähdetään. Meillä on melkein pari viikkoa oltu. Ei voi tietää, kun jos Pajakkakoski iskee. Muutama välipäivä tuossa on ollut, ettei mennyt kalaa. 3 mitallista kuhaa, kun me ollaan saatu. Tai minä Kyllä saan. me ollaan. 7, eikö vittu 9 kuhaa yhteensä. Ja mä oon paistanut ja vetänyt vileeksi ja toi on vaan syönyt. Ylempiä vesiä, pienehkö järvi, Vieksin suunnalla. Ei tullut Pajakalta mitään kokemusta. Ja yksi lottolippa jäi pohjaan. Tappio. Ja jumalauta, kun se viritteli tossa ja sääti niitä. Ja... No vittu, niin kuin jo katkoi saatana koukkuja ja puristeli väkäsiä vittu ja kaiken ihan turhaa. No, täytyy ostaa uusia kolmihaarakoukkuja. Se on se kalastus semmoista. 3 kertaa kävi, no kai ne taimenia oli oletettavasti. Kävi lipan perässä, mulautti, pyörteen teki, mutta ei ottanut. Mäkin kävin S-Marketin kalatiskillä ja pyörähin siinä ja katsoin, että mulla oli täys luottamus Pasiin, että tänään syödään arvokalaa ja laitetaan ravatit kaulaan. Mut makkarakeitolle meni. Makkarakeitto oli hyvä. Ihan hyvä oli. Bileet. Huomenna on savusaunan lämmitys, jos on tuuli sattuu sopivaan suuntaan, niin Pasi on savussukeltaja. Se näytti liian kovaa tuulta. Se on taas huomenna se sanot, että ei voi lämmittää. No ei sitä voi, kun jos tulee väärästä tunnasta, naapuri on sitten vittu. No vittu käsketään naapuri saunaan, niin se on tyytyväinen sen jälkeen. Se antaa, ei sitä savut haittaa. Ja toisella puolella on remonttia. Ja... Makkara on hyvä ruoka. Kakkara. Makkara. No. Makkala on hyvä ei ruoka. Ole kuin yksi makkala. Niin mun serkkupoika sanoi nuorena, että makkala on hyvää luokaa. No, eurolla ja 2 paljon saa. Ei ollut niin. Tänään kävin Kivikylän automyynnissä, oli torilla, niin hevoista. Ja sanottiin, hetki sitten myin loput hevoset pois. Mä että perkele. No pitää käydä siellä Paijan teurastamolla sitten. No sinne pitää tehdä Koti-Suomesta hakea vähän savuhevosta. Pari lihalaatikkoa, niin saadaan luita pojille ja tytöille. Ja... Vai onko teillä yhtään tyttöä enää? Ei ole tyttökoiria yhtään. Ei ole. Ei ole. Mutta jos sieltä sais hevoista. Kai sieltä saa. Ei kun se on niin helvetin. Paikallista ei ole enää kyläkauppaa. Koskas lopetti kyläkauppa? 2 vuotta sitten. Mutta hevonen on niin vaikea, että niin vähän on paikkoja, missä teurastetaan hevosia. Niin. Ja se, että se liha niin, että saadaan niin sanotusti ihmisravinnoksi, kun suuri osa menee sitten niin sanotusti ihan teuraaksi. Niin. Kerran piti syödä mökillä hernekeitto, sienikeitto, yhdistelmä, kun kalaa ei tullut. Mahtanut olla makuelämys. Hernekeitto, sienikeitto. No mutta jos sienet on ollut sopivia, niin... Niin, no se tietysti, jos sienet on oikeanlaisia sieniä. Ding, ding. Siinä ei kalaa tarvitse. Yhtä herkkusientä kaikkiin lihapatoihin ja näin. Joo. Herkkusienet on hyviä, kun sinne heittää sisälle aurajuustoa ja käärii pari pekonia päälle. Jumalauta, back to 70s. Sit se on hyvä. Ei kun oli 80-luvulla, kun kokit teki sitä. Mutta on se ihan hyvä. Ei paljon tuu herkkusieniä muuten syötyä. Joo. Meillä on hyvä olla täällä, naapurit on hiljaa, paitsi että ne tekee remonttia ja pojat lentää. Aamulla herättiin siihen, kun vittu talo tärisi. Ja tosin Pasi on lastenhuoneessa, nukkuu eri rakennuksessa, kun se piereskelee niin paljon. Ja saattaa olla, että mä välillä kuorsaan. Ehkä vähän välillä, joo. Hei,
Viihdytät sä noita ihmisiä? Mä käyn sillä välin tuo pihalla. Mitä? Mun tarvii käydä käärin. Älä koske mun sukkiin. Mä teen semmosen special tötterösavukkeen käyn tekemässä. Käyt pissa. Muista ottaa otsalamppu, siellä on pimeä. Me ollaan lomalla. Otsalamppu, siellä on pimeä. En mä tarvitse. Joo. Täällä on sähköt. Ai. Sähköt tulee lankaa pitkin. Joo, en näe sitten kommentteja yhtään. Tästä on sen verran matkaa ja vanha mies ja... Ei pysty lukemaan. Jaa, missäs mun kännykkä tuolla? Pannaan tää auki, niin mä näen kommentit tosta, kun kattelen kikkeliskokkelis. Mitäs Raitoon Kyrvät on laittanut kukkia? Hieno juttu. Löytyykö tuolta? Yes. Haluatko kertoa itsestäsi? En halua. No. Joo, tultiin Pasi Anssin kanssa tänne. Mulkkunaapuri sieltä Forssan kupeesta, niin piti vesi varaja asentaa ja kaidet tehdä ja vähän pihahommissa auttaa ja sitten sanoi emännälle, että kun ei kerkeä tähän hommiin, kun toi mulkku huutaa koko ajan, että me kalaan, kun Pasi on kalamies. Niin sitten onhan se peltikaton laittanut pojan kanssa toissa kesänä teki tänne ja se on vaan tommonen. Mitä se on? Mutta rahalla ja palvelulla ja naapuriavulla saa paljon asioita. Taasko meni itikka kurkkuun? Nyt rupeaa muuten oikeasti tulee. Ja ne on äkäsiä. Ne ei pistä ne pureen. Perkele. Meni vahingossa henkeä. Oli se haittaa. Onni.
Niin mäkäräisethän on ihan perseet. Pahimpaa aikaa, kun menee laiturille heittelee. Mäkäräiset. Niin ne vittu ryömii oikeesti teepaidan alta ja sä oot ihan täynnä. Ne on vittumaisia otuksia ne. On melkein yhtä vittumaisia kuin ex-muija. Näinpä. Kylpää. Joo, täällä ollaan lomalla. No viikonloppuna Me ollaan jo kotiin. seuraavan vuorokauden puolella. Ollaanko? Menikö taas ylitöiksi? Tapparajuhlaa. Tai sitten surraan Mitä se Silverbox kiukuttelee? Sä huomannut Urpos nautti ja antoi sulle pusu? Otetaanko puhelusilveri taas, niin katsojat lähtee. Jumalauta, täällähän on yksi katsoja. Muutakin. Ensi viikko vielä, jos katsojat on tuolla. Ei me olla täällä enää ensi viikko. Mikä Greg Runor. Ei kun se olikin. Kai niitä livejä jatketaan kotona ja tietysti varmaan tulee muutama välipäivä siinä. Te voitte katsoa sitä tuskaa, kun ensi viikolla alkaa Niin, alkoholiton, tupakat pois, äijät tärisee ja Janitan takalaitaa pitäisi laittaa. Ja tarvitsisi taas koittaa lopettaa tupakin poltto, mutta vittu kun täällä on vedetty tupakkia ja täällä on poltettu vähän muutakin kuin tupakkia. ensin vedettiin mahorkkaa. Vittu varmaan pieni tuskahiki on 2 viikkoa saatana kierii ja Yskittiin jumalata ensimmäinen viikko ja ihan hyvää tää on. Mut sitten Janitan Sitten tarvii laittaa venettä kuntoon ja päästään vesihin. sauna kuntoon ja Ai niin, sekin on vielä. kai se kotojakka tarvii välillä mennä. Ei ole lukot vaihdettu, kun lähtee kotisuomeen. Paljon täällä on lämmintä? 24. No ei, onko melkein 26? Lavuaari. Lappu pöydällä. Lavuaari valkoinen. Mikä? Mitä Silveri sanoo? En mä tiedä, sulla on joku lappu pöydällä. Mulla? Niin. Mikä? En mä tiedä. Mä en aina sit ymmärrä, vittu, kun jos chatissa jotain sanotaan, kun mulla on pää pätkii muutenkin. Niin mä oon tämmönen vähän vaivopommi. Niin, nää sakot, kun vittu taas tuli se kalastuksen valvoja. Se on kunnon nipuhe. Anna naapurille kanssa, että kuitenkin salakalastat. Jaha, niin. Joo, nyt mä tajusin. No niin, joo. Kato, ei se uskalla tehdä sitä, kun se ei vielä ole saanut ureutua mulle Sveitsin tilin PIN-koodia, niin se roikkuu ihan loppuun asti, että ding ding. Mä oon sugar daddy. Nää iskä ottaa siellä kauheasti. Niinhän se marsipaani sanoo mua sugar daddyksi. Joo. Oi. Mut se on oikeesti, tää elämä on niin helppoa, kun on tuulehuhtama perse. Niin. Kun on oikein ryssinyt aikoinaan. Kato, siellähän se oli vielä linjoilla. No niin, sieltä tuli Oma sugar daddy. Niin.
Marsipaani oli tänään tehnyt autokaupat. Ai helvettiläinen siellä Meidän on tuolla. autohan siis oli semmonen, no Pertti on passatti, mutta kun se vähän kolisee ja kilisee ja Pertistä tehdään perheauto. ehkä se nypitään kuntoon ja tehdään pakettiauto siitä. No eihän siellä ole kilometrejä edes takana. Ei siellä 500 000 vielä. Niin, Vähän alle. vajaa. Simo. No niin, kohta mä pääsen Simo morjestaan. Niin. Se on kyllä semmonen patukka. En mä olisi halunnut tänne mukaan. No syksyllä otetaan. Ai, me tullaan syksyllä uudestaan. Juu. Jaha. Me tullaan sit syksyllä, tarvii laittaa se anomus. Mikä? Loma-anomus. Kirjoittaa. Ja. Joo. Yritän olla coolina tässä, ettei itse tarvitsisi mukaan. Ja niin, Anella. vaimo, olisi yksi juttu. Saadaanko käydä lihamestarin kanssa vähän Kuhmossa? Ollaan taas pari viikkoa. Lähdetään sille Pertille. Pasi lupasi rakentaa siihen makupaikat taakse ja sauna. Niin. Farmariautoon. Ei helppo homma. Ja halvat verot. Niin. No onneksi sä et oo mun rakas Foxi. Sä et varmaan saiskaan lupaa. Tuutko sä mukaan kans silloin? Joo. Saaks Silverboxi tulla? Ehdottomasti. No niin. Tuletko mukaan? Ja nyt laitetaan lukkoon ja päätetään syyskuussa Silveri lähtee mukaan. Tullaan katsoa, että on paikat, Me tullaan tänne mökille. vesijohdot on nostettu oikealla tavalla. Ja Katin kullan kautta vaimo sinne hoitoihin siksi aikaa. Mikä on Katin kulta? se on Sokkamossa semmonen... Sokkamossa joku viihdekeskus. Tulee vähän kalliiksi, kun vaimot jätetään sinne pariksi viikkoon. Syyskuussa, syksyllä, tänne. Mites marsipaani, maistuisiko tommonen kylpyläloma? No niin, Silverille käy. Ja Vuokatissa, okei. En tiedä, kun mä en tunne näitä seutuja sitten yhteen. Iso bileet. Silloin ollaan 300, homostellaan täällä pari viikkoa. Semmoiset bileet. Jos ei sitten hotellikainuusta saada haettua jotain seuraa. Voi olla, että siellä on syyskuussa vielä hiljaisempaa, mitä siellä nyt. Se on nyt aivan tulessa tällä hetkellä. Siis on siellä kuulemma makupaikkoja, mutta kyllä täältäkin löytyy. Jaa, tarvii miettiä vielä. Sotkamo, joo. Mutta onhan sieltä... Mikäs se siellä on Sotkamossa? Vuokatti, niin onhan se Vuokatin huipulta niin komeat näkymät. Ei patto ollut käytyä. Etkä käy muuten tänäkään reissulla. En varma. Mutta ehkä ensi. Ei sitä, ehkä joskus. Niin. Ehkä sitten joskus. Mut sit tarvii syksyllä olla vene mukana.
Rupeeko perse olemaan siinä Joo, kunnossa? soutuvene on. Palta ei enää palvele. Paltan soutuvene tuttu, mutta Palta ei enää palvele. siellä istuu tunnin, niin semmoinen persen raiskattu olo kyllä. Että. No mitä se on sitten, jos Silveri tulee mukaan, että jos hetkeksi nukahtaa, niin Pitää miettiä, vaikka päivä olisi vuoden päällä, niin pitää miettiä. Isompi vene. No, ehkä me saadaan se tämän kesän aikana kuntoon. mutta on se vitun komea. Näytikö se? Ai niin, meidän Niin. yhdistelmä. Ja vetoauto. Vetoauto. Kontula Hummeri. Vetoauto, sulla on komea. Kontula Hummeri ja sitten tulee. Mistä? Se on hyvä yhdistelmä. Ja sitten kun järvellä on, niin komeat äijät on kannalla. Päivitä luurimen. Tää välkkyy kun Noijan kello. Missäs meidän venerojekti on? Ei se mikään projekti ole, kun se on No ei se nyt enää semmoinen todellisuutta. projekti Kun ole, mennään mutta kotiin, niin se on no mitä vittu? se oli varmaan sun Facebookista, että vuosi sitten. Ei ole, emme ole Facebookia. Oot. Mä en muista, koska mä oon käynytkään. Olethan sä siellä. Olehan mä siellä, mutta Niin, mä oon kattonut niitä. Sä et vaan itse muista. no sekin. Sekin Kauheasti mahtuu valokuvia tohon. mahtuu ihan kuinka on mahdollista. Ei oo kato tuo. Perkele. Mutta on se komea yhdistelmä, että Pasin naapurikin sanoi, että jumalauta, että äijät ajoi ohi ja oli venhe perässä. Tuli kattoo vielä. Miljoona luokan vene. Oh, olihan se kallis. Ihan saatanan kallis. Mitä se maksoi? Rahaa. Rahaa. Vähän paperirahaa. Se oli kyllä aika edu. En mä löydä sitä kuvaa enää. Jaa. No, Mistä alkoon helvetistä mä sitä näytin? Totta kai mä sen näytän, jos mä löydän sen. Tossa on sen trimmimoottori. Niin Se on siinä lähellä. Se on rikki. Siinä. Tosta me tehdään. Näytä. Tosta. Näytä mulle ennen kuin näytät. Mä näytän veneen vaan. Isompana. Ei kukaan Nissanin Qashqai, kaikki tietää Hei. minkä näköinen Nissan Qashqai. Kontulan Hummeri. Oh, good night, Omer. Kato, our Turkish man. Joo. Käydä vähän sitä, että ne näkee. Miten vittu se, miksi se ottaa sen noin? En mä osaa tämmöstä. Oota, mä laitan. No, Ei näe. Saako siitä selvää? Semmonen HT-vene jostain. Minkä vuodelta toi oli? 74. 74. Ei, vai 60. Ei, kun 70. Näin. Hieno vehje. Janita on aivan... Hi, Omer. Omer. What the fuck? Over. Ei näy, ei. Katsotaan näkyykö näin päin, jos. No nyt No näkyy. nyt rupes Nyt näkyy. rupes näkyy. On vähän parempi toi takakamera näköjään. Kallis vene se oli. 200. Niin, suurin piirtein. Siitä on tullut hyvä, ei kun se on paras. Vähän hivastiin pohjaa ja Niin vähän. paikattiin ja siinä vähän vaan vaihdettiin koko vitun perälauta sinne ja Ja. ei siinä mitään. No, siinä vähän kuitu se ja moottori paikalleen ja kaikki sähköt uusiksi. Niin. Yli. Kunhan se nyt saataisiin edes vähän vesille. No onhan se ollut jo. Tai niin ollaan me sillä käyty. 4-heppainen moottori oli perässä, niin Niin. kyllä se kelluu. Ja silloin tuli kuha. Nyt on 40-heppainen odottaa asennusta. Tuli mittavirhe siihen perälautaan, että täytyy
rakentaa uudestaan se. What the letter O is actually Ö. Ö is Ö. You know, Finland. We have Ö and A. Ä. Vittu mun rallienglanti. Onhan siinä hyttikoppi, semmonen. Nukkumapaikat 2. Ja lusikassa kiva olla. Anopilta täytyy kysyä, että voisiko se kiltisti tehdä siihen patjat. Hyvä peli. Jos Anoppi kiltisti tehdä patjat, pitää kiltisti kysyä. Hyvä peli. Se on erittäin hyvä. Mistä sä veneen haet? Se on kyllä hintansa haukkuu toi peli. Silveri tehnyt venekaupat. Tää vittua. Kyllä se haukkuu. Täytyy sitä traileria vähän katsoa kanssa. Ehkä renkaa tosta. Niin, ja katsoo ne laakerit ehkä. Niin. Pikku juttuja. No se on just se vene. Sehän on, aikoinaan siitä löytyy joku, mikä se oli, Aquarette. Ja. Jos Googleen kirjoittaa Aquarette HT vai oliko se 72, kun se on se esite julkaistu. Se löytyy. Vielä sitähän kuvaillaan niinku poikamiehen veneenä vai. Se on vähän pieni tavallaan, mutta No näppärä kalastusalus. Kyllä kai niiden kaikkien kuhien ja haukien kanssa, kun tulee sisään. Siinähän oli mukana 40 Evinruuden moottoriikin, mutta oli vähän liian iso töinen. Sitten saatiin halvalla Jonssoni. Niin. Toinen parisata. Evikasta otettiin trimmi, mutta toimi toiseen suuntaan, mutta ei toiseen suuntaan. Eikä millään jumalauta. Sitten ei saa niitä pultteja auki, että pääsis katsoa ne jousset ja kuulat. Ja niitä on kokeiltu kaikella. Lämmitetty ja on iskuporakonetta ja on lyöntivasaraa ja paineilmalla sylinteri menee ylös ja kumpipäin se taas meni? Ylöspäin se menee vitu huonosti, alaspäin se meni paremmin. Joo, nyt silleen. Välillä se meni paineilmallakin ylös, sit se jumittaa taas. Mutta. Hyvä peli, hyvä peli. On vähän kalliita saakeli. Mistä saa 150 trimmi? Siihen käyvä. Se on 40 Jonssonin VRO. No se VROhan siitä on poistettu, mutta miltähän vuodelta se oli? 91 ehkä. No vittu, mä koitin katella, ei semmoista löytynyt mistään. Mut sitä on oikeesti yritetty avata niitä kahta. Niin ei ne lähde kuin poraamalla ne pultit auki. Niin. En tiedä mitä ne on laittanut sinne. Täytyykin tutkia sitten uudestaan, jos Meillä oli kylällä tämmönen purkaamo, mutta ukko kuoli ja siellä ei toimintaa. Että siellä niin, kuulemma. Sinne tarvitsisi mennä voimatonkien kanssa niihin kontteihin sisään ja katsoa. Sieltä varmaan meinaa otsalampulla ja ihan hiljaa. Ihan hiljaa hiipie. Niin, mä oon varmaan kattonut väärästä paikkaa. Ne eikö se ole ton kalliimpi? Niin. No, vittu tilataan heti 2. Kato, voidaan asentaa rappuset sitten mulle. Niin. Niin. Mutta hyvä peli. Oh. Mistä me käytiin? Loviisasta käytiin hakea traileri. Niin käytiin. Vene haettiin Oittia, Riihimäkeä. Mitä niin. se oli? Ja